No joo, taas on tullut syksy, pellot on puitu, tuonne on muuten joku auto jäänyt. Katsotaan, lähtisikö mörkömatsista tulille 2020. Koitetaan sitten startata kautta 2020. Älä vielä. Mä hehkutan ensin. Mä hehkutan. Joo. Koitan vaan tartata. Täällä on meillä osa, mikä meni rikki silloin viime syksynä. Nyt se vaihdetaan sitten paikalle. Ohjauksen se tommonen runkotuki. Ja saa nähdä, mitä kaikkea muuta tähän innostutaan tekemään. Siellä se uusi osa nyt on. Ohjaus toimii hienosti. Vanha oli jo vähän entinen kieltämättä. Uudet öljyt ja muuta tarviketta ruuvattu. On valmis radalle. No niin. Täällä ollaan pellolla ajelemassa. Heti löytyy vähän semmoinen. No ei muuta kuin peruutat tuota pitemmän matkaa ja sitten koetat päästä vauhdilla ylös. Vielä vaan. Niin no. Ei mitään, pistä kakkonen päälle ja pikkukaasulla koetat saada vauhdilla. Vietä kakkonen päälle ja pikkukaasulla koetat saada vauhdilla mentyä ylös. Mitä? Mitä tapahtui? Sitten lähdetään vetämään hiluksilla. Katsotaan miten se lähtee. Tää muuten hiluksilla kumi sulaa. Ei oo mitään pitoa takaverolla. Niinhän siinä kävi, että hinaamalla tultiin pellolta pois. Ensin sinne loppu. Polttoaine loppu. Se jäi sinne. Akusta lähti virrat. No, seuraavana päivänä vietin polttoainetta ja virtaa akkuun. Niin sitten lakkas hehkut toimimasta. Kaikki pimeni.
Eikä sitten saatu moottoria käyntiin ilman hehkuja. Tuolla kävin kollaamassa varastoja, siellä oli yhdessä kannessa hehkut. Löydään ne paikalleen ja katsotaan kuinka käy. Möyryyty rupes kuulumaan pellon. Lähti vaihde pois päältä. Ja nyt se sutii. Ota pakkia ja sitten uudestaan vauhtia. Ota vaan pakkia. Liukasta alkaa olemaan. Viitone. Mörkömatsta. Ylväästi vielä seisoo pystyssä. Nyt pitäisi siirtää tästä etupihalta vähän toiseen paikkaan. Mutta. Täällä näyttää huolestuttavalta. Runko on lähestulkoon poikki molemmilta puolilta tuosta. Tässä on tää lehtijousen etukoroke. Vaan takapäästänsä enää kiinni. Voi voi. Päättyykö mörkömatsan taru kohta puoliin? Vai aletaanko sitä hitsaamaan ja jatkamaan? Se nähdään tuonnempana. Nyt käyntiin. Nestettä on. Moottoriöljyä on. Ei oo kovin vanhat suorattimetkaan. Koitetaan, jos se lähtis tulille. Vapaalla ja... Joo, pidä kytkin pohjaa. Tarttaa vaan. Noi. Ei. Täytyy... Eikö se palauta enää? Joo. Mun täytyy hehkuttaa. Ei se muuten näköjään lähde. Mä hehkutan täältä. Tarttaa sitten kun mä sanon. Mistä se menee? Tuolla. Anna sun kaasu. Kyllä sitten saat painaa. No vaikka se nyt käy. No. Siellä se kipinä. No, hehkutetaan tuolta.
Joo, tarttaa vaan. Voima puhuu!